fixes here and there. Nothing crazy. I could as well like delete the whole thing and just install the old patch. The 2021 was quite alright. Although I'm really excited about this year. There's so much stuff I've... Päivästään. Siellä ei oikein mitään. No selvä! Mihin tänne? Mä tehdään näille paremmille. Pitääs mennä sinne pikkutielle. I try to eat more cheese in the oven. Don't go to the oven. No, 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 no. No good. Don't go to the oven. Let the cheese go. You stay outside. Enjoy the cheese when it comes out. No? No need to go inside there. It's not good. Persikko ukko jaksi juosta. Paremmin paikka. Ja nyt ollaan jumissa. Mistä tätä pääsee ylös? Oh, vaatteenpä. Juu. Missä tässä on niinku spawn, niinku ne sisällä tuolla jo? Voi olla sisällä jo. Tässä on yksi spawn, joka kerkee ennen meitä tänne. Gotcha. Joo, tuolla on toisella. Onks tuo Santa? Mä en tiedä missä sä oot. Otat siin. Ei, on ehkä Santa. Meni just tän tota ison villan toiselta puolelta sisällä. Raa. Sillä oli ainakin Santa backpack. Oletko sä tässä pool? Mä oon täällä sisällä jo. Tulla tuo ovia kiinni. Käveleks sä siellä vielä? Joo. Peräs sitten. En oo vielä löytänyt sitä, ehkä näet ikinä näinkään. Oli todennäköisesti Santa, mutta varo. En nyt oo sen tänne. Mä näin yläkertaa, että on kaikki alhaalla. Moro. Paitsi Santa. Vai? Meni joku puskas justin tässä. En tii. Meni. Se voi olla se pukki. Pukki! Ei pukki! Anna lahjoja! Mä tässä saa myös kurkku. Joo, sieltä joku 15 aeesa. Nice. Joku ampuu sotot. Joo, tuolla on tää vuore. Se on äijä, se on äijä tässä. Mä oon tässä ulkona. Onks sä puuli justi? Joo, mä tulin sisällä. Ykköskärryksessä, joo. Se on ammuttu tuota vuoren päälle. Ei ampunut mua, ne ampui jotain. Mä en tiedä ampu... Mä en tuolta vuorelta päin. Joo, joo. Tässä. Hi guys, how are you? What's up? Kim Hassel? Hello? You hear me? No. What? How are you, Kikruimba? Okei, se kooda. Mä tiiin. Kooda. What? Se koodaa, se tietää meidän nimeä, se koodaa. Mä tiiän. You wanna be friendly, man? Okay, dude, goodbye. Okay. Goodbye, have fun. Anna sen mennä, mä haluan oikeesti kuolla koodan. Anyway, don't kill you. Yeah, alkuunettin mä ääs oli mun filmi, okay. And these people. Se ties, mulla on aeesakin. Mitä? Jep, mä justen kattoo yhden videon. He was cheating, man, that's why. And he knew what Hesu had in his inventory. Mä en kyllä, tää on tulo vielä meidän perään, kyllä tää ei. No, ei meillä mitään säänsää muutenkaan. Totta. No se. Annat Outraa ihan hetkeä, jos lähettää vettä. Se lähti juokseen, varmaan. Se olisi muutaman tullut sisälle ja tappanut meitä, jos se oikeasti halusi. Joo. Yeah. Lähetään vaan. Nice game, where do we go then? Mihin mennään? Tullaan tähän ulos. Se on todennäköisesti käynyt luuttaa tuolla ihan kaiken jo, koska sillä on koodit, se näkee, missä kaikki luutut on. I know. Mut mennään kattoo. That's cool. Luuttaa tää karaoke, vaikka siinä on jotain. Musta nyt kysyä siltä, että onks sulla jotakin hyvää, onks tää jotain hyviä spavneja jossakin? Minä sä luut anyway. Varmaan teleporttaisikin tänne parhaalle. Luuta lähetti. Jep. Speed hack seurasi. Täällä ei. Onks sun flashlight?
Mun sun takana. Joo. Mikä on tää kakkoskerrosta? Missä se on frikin päällä? Eikö sä karakea? Annas heti sun oikealla Enmerin sisällä. Se on siellä puulla. Perse kun on tää vietävä... Täh. Elu. Mä menen sisällä tästä. Jäi. Emo. Perse ei enää yhtään, mitä voi ihan missä vaan vihuja. Oliko se kakkoskerroksessa vai? Oli kolmosessa siellä ihan korkea. Joo. Mä oon sisällä. Mäkin tulen sisällä. Ei se oo ei se on luutanut täysin tässä koodaa. Hän löytyy vaikka mitään. Että meikäkin löytää. Hammasharja, toothbrush, guitar. What else can you ask? Ammo, PRS. Thank you. Slicker. Never mind, it's not slicker, but it's some bad ammo. Mitä, missä täällä voi olla näet? Man. Give me a filter. Tietää, jos haluaa tulla luuttaa. No näinhän se yleensä menee. Me on top of this HP ammo. Mä juoksen tän päällä, mutta täällä... Mä tiedän vaan se yhden aisessa poblin tai se mikä on tossa pihalla tuon laatikon päällä tässä. Ja ainakin toi Anthony löysi semmosen. Joo. Se on these. You can drop my backpack to bear something. Tästä se on käynyt se koodari vaan hakkee kaikki bitcoinit ja näin kaikkien parhaimmat ja lähtenyt vettä. Jep, kyllä. Jonnekin mä nyt mun... I drop my backpack outside. Lähetäänkö vettä? Joo, vaikka. En löytänyt back... mun reppaa. Ei tule yhtään mitään. No ei. Ah, vielä. Lähetään, vai löysit sä sitä nyt vaikka? Ei, mut se on insurattu ihan sama. Ei sillä mitään ollu. Mitä? Ei ollu mitään siellä! Okei. Terve! Mä otan siltä tän perkutin. Et nyt etsi sitä, kun mä otan tän perkutin siltä. Hei. Ei oli players kävi. Otan vaan kaikki, mitä sillä on backpackissa. Mä otin sen backpackin, kun mulla ei oo. Nice. Mihin me mennään? Jatketaan eteenpäin. Eteenpäin! Suoraan. Eikö täällä rigissä vielä jotain? En mä. Bitcoinia no. Pilottelee täällä rigissä. Mulla on niin paljon rahaa, niin en tarvii. Ei oo. Kannattaa tietoa vaan. What's your economical situation, Manuel? I'm on 90k currently, I think. Or less. But it's still better than in real life, so... Tohvalta kattoo sitä helikopteripaikan läpi vaan menee. Niin, helikopteri ohi vaan menee, ettei jatketa eteenpäin. Helvä! Oikasin aika paljon.